Suuri kiitos, että Stuart Tuck. Tämä on aika häkellyttävä tunne tällä hetkellä. Jokainen tietää, että tasavallan presidentti on ihmistä suurempi tehtävä ja se, että meillä on ollut näin huikea joukkue tätä tekemässä. Ensimmäisen asian, jonka mä haluan tehdä, on kiittää aivan jokaista suomalaista äänestäjää siitä, että suomalainen demokratia voitti tänään. Toiseksi mä haluan kiittää Pekka Haavistoa, hänen joukkuettaan tästä toisesta kierroksesta. On aivan uskomatonta, että Suomen kokoisessa maassa tässä turvallisuuspoliittisessa tilanteessa voidaan käydä näin rehdit, reilut vaalit. Demokratia on sellainen juttu, että jonkun on voitettava ja jonkun on hävittävä. Sanon edelleen sen, minkä sanoin ennen kuin tiedettiin tulos. Kävi miten kävi, niin Suomelle olisi käynyt hyvin. Mä haluaisin myös kiittää ihan teitä jokaista siitä, että olette olleet mukana tässä kampanjassa. Jokaista, joka on sitä omalla tavallaan tukenut Stubbilassa tai flaikkuja jakamalla tai kampanjaa rahoittamalla. Ilman teitä tämä ei olisi ollut mahdollista. Ja tietenkin suuri kiitos meidän urheiluseuralle, sen kapteenille, Petterille, joka jota ihan selvästi tämä toinen kierros ei jännittänyt, koska se vatsa ei ole sekaisin. Mä haluaisin tietysti kiittää koko ydintiimiä. Ja kaikkia niitä, jotka on viimeiset 6 kuukautta, käytännössä 7/24, jaksanut tätä kampanjaa vetää. Mä en ihan jokaista pysty kiittämään, mutta voisimmeko antaa ison käden kampanjapäällikkö Kristiina Kokola. Sen skulle jag vilja avsluta med två tack. Den första går till min pappa, Göran, för allt det stöd du har gett åt mig under årens lopp. Och till samma kategori hör också förstås bonusmamma Pirkko. Mä haluaisin myös kiittää mun veljääni Niksua siitä, että hän on kaikkien näiden vuosien aikana jaksanut tätä isoveliä. Hänhän on siis meistä se huomattavasti rauhallisempi, maltillisempi, fiksumpi ja paremman näköinen. Svensk jag speciellt vill tacka Emilio Oliver. Som jag alltid sagt åt er, ni är det käraste vi har, ni är det viktigaste vi har i livet med mamma. Och vi har aldrig velat ni lever era liv via oss. Vi är otroligt stolta av det som ni gör, det som ni har gjort. Och vad som än kommer med livet kommer vi alltid att stödja. Vi älskar er. And then there is one person in this room without whom not only would I not stand here, but without whom my life would be without meaning. And that is Suzanne. I fully realize that this is a huge, huge sacrifice on your part. Your support, your love over the years, through the hard times, through the good times, has been remarkable. I remember you saying when we started dating almost 30 years ago that I always knew that life is going to be rather exciting with you. Sorry about this. Yeah, I've
Ja aivan tähän lopuksi, niin mä halusin tehdä teille 3 lupausta. Ensimmäinen lupaus on se, että seuraavan 6 vuoden aikana Suomen tasavallan presidenttinä tulen antamaan aivan kaikkeni, aivan joka ikinen päivä. Toinen lupaus on se, että tulen menemään koko Suomen etu edellä aina ja yhdessä. Ja 3. lupaus on se, että teen kaikkeni tämän tasavallan, tämän rakkaan maamme eteen, että olen yhdistävä tekijä ja että näissä rauhattomuuden ajoissa tässä maassa rauha säilyy. Miksi? Siksi, että minä rakastan tätä maata.